huomasitko Ravissakin, että kun sä kerran teit sen asian selväksi, että mennään eteenpäin, niin tässä lähti sujuu eteenpäin, eikä tarvitse niin paljon puhua, niin ihan sama asia ne paikasta. Jarru, puolikäinen molemmista, ja sitten selkeä napakka oikea pohje. Otetaan nyt vähän maiksi suoremmasta. Pikkasen meinaan ranteet kääntyy tänne näin. Pikkasen kantaa peruskirjassa väärin. Jonna ei tuolla kääntiä yhtään, vaan kävelee. Se oikein pohjassa, niin kun, aina kun sä pistät sen kiinni, niin sä tosiaan vaan pistät sen kiinni ja jäät niin vähän liian pitkäksi aikaa sinne kiinni ja puristaa. Niin se oikeasti niin ajatellaan, että jalkaa näin. Ja irti. Ja sit heti, jos se reagoi, niin raipaa koskee. Ja myös niin tietysti vähän oma paino, että yhtään lähden ajan eteen ja sitä kautta niin vähän helposti sinne vasemmalle, että pysyt täällä oikein takapuolen päällä. Jarru. Käännä vähän enää sisäkädellä sinne oikealle, tai oikealla kädellä oikealle. Noin. Ja napauta pohkeella helvettä. Napauta helvettä. Noniin. Paljon parempi, jos se loppui. Nyt se vähän koitti sitten vielä päästä helpommalla aina sillä, että koitti lähteekin vähän liian lujaa. Puolipidätte pohje vuorotellen. Tosi tarkkana. Suvi, tossa on hyvä poikitus, mutta vähän molemmissa pohkeissa nyt rohkeammin käynti eteen. Pyydät molemmilla jaloilla. Maikin täytyy katsoa, että ei mene ihan noin lähelle HD:tä, vaan vaikka pysäyttää siihen hetkeksi. Ja sit Maikki vielä vasen ohja vähän napakammin tuntumalle, että kaula pysyy ja lapa suorana. No niin Jonna, nyt on käynnissä rytmiin. Nyt ei tarvi yhtään enempää, nyt on vähän liikaakin takapuolisia sisällä. Ajattele enemmän taivutus sisäohja, asettaa vasen ohja ja pikkasen vasen pohje. Siihen tulee taivutukseen. Eli Jonna, jos sä teet täällä sitä volttia, niin mieti jo siinä voltilla se, että se vähän asettuisi, taipuisi rohkeammin vasemmalle. Niin kuin siellä kulmassakin, huomasitko? Että jää niin vähän suori vartaloin sinne vasemmalle. Ja sit se on vähän siellä sun vasemmassa kiinni. Jarruta isosti, anna puolipidätä. Noin! Ja sitten rentoutuu käsi oikein pohjeen. Hyvä! Taas puolipidätä oikein pohjeen. Vasemmalla ohjalla Maikki pysyy kaulat suorana. Just näin. Vähän maikkauta silleen, pysyy se käynnin ajatus koko aika Maikki eteenpäin. Tuli vielä paino sisälle. Tulee paasti se kaulaliina lähtenyt sieltä niin, että se on aika pitkällä. Täytyy tuossa kun kävellään Suvi, niin ottaa se kaulaliina pois tai laittaa paremmin kiinni, ettei se takerru kohta jonnekin hevoseen kiinni. Nyt on Maikki jo paremmin ravi, mutta vielä vähän enemmän eteenpäin. Noin Jonna, vasen puoli ohja liikkuu. Vasen. Ja taas molemmat pohkeet pamata kerran kunnolla. Ja puoli pidätä perään. Noin. Tää oli Jonna jo parempi. Tietysti koittaa niinku liikaa mennä siihen väistömuodostelmaan, että vähän enemmän hakee sitä taivutusta. Vasemmalle asetus. Kaikki tekee ainakin kerran vielä yhdet väistöt näin päin. Jarru ensin anna. Sit oikein voi napauta taas. Jos se jäi taas kurittaa, niin mitään ei tapahdu. Koske raipalla. Just niin. Eli kerran vielä Anna tulee ja heti alusta muistaa taas, että ei jää kurittaa. Paino Suvi oikealle. Vielä oikea jalka pitkäksi. Sinne nojataan taaksekin samalla. Pekusta ajattele sen painon oikealle. Noin! Sitten pidätä hellitä oikein pohjeen. Oikein Suvi. Käännät nenä vasemmalle, taputat ja Suvi voit antaa hetkeksi pitkän ohjaan. Paino kanssa Maikki, ei lähde vasemmalle eteenpäin, vaan nojaa oikealle ja taaksepäin. Vielä oikealle ja taakse Maikki. Sitten oikea ohja vähän rentoutuu Maikki, että se sieltä vetää vähän liikaa. Molemmista pohkeista ajatus enemmän eteenpäin. Maikki kanssa taputtaa antaa hetkeksi pitkä ohjaan. Jonna sais raavata kerran vielä tänne ja tulla kerran vielä. No niin, ja nyt anna ensin puoli pidätä napakka oikein. Muista mitä mä näytin sulle äsken. Pam ja raippaa. Koske jo. Koske
oikein